Jaana, moikka. Äskeisen postauksen jälkeen pysähtymisestä kun puhuin, niin mun täytyy yhteen asiaan vielä puuttua. Ja se on siitä, kun sanoin, että kun ihminen tulee niin kuin vihaseksi tai kokee niin kuin tunteita, vihaisuuden tunteita tai semmoista, että vähän niin kuin joku asia tökkii vastaan, niin se kertoo siitä, että sä et kulje sen oman sielun suunnitelmasi mukaan, vaan menet niin kuin toisten asettamien odotusten mukaisesti. Ja tämähän on nyt just se asia tässä muuttuvassa maailmassa just tällä hetkellä, että sä et voi enää toimia niin, miten toiset sinulta odottavat, vaan sun täytyy toimia ja tehdä ratkaisut sen puolelta, mikä on sinulle itsellesi tärkein ja toimivin tapa. Eli niin kuin kulkea sitä omaa polkuasi. Ja se ei ole niin kuin tossakin, että tulee vihaseksi. No sehän kertoo vaan mulle sen, että mä en ole kuunnellut niin kuin itseeni, vaan menen taas johonkin juttuun mukaan ja teen vastoin niin kuin omaa itseäni. Ja näin ei kyllä niin kuin voi niin kuin pitemmän päälle tehdä. Siis on jo vuosiahan tässä on niin tehty ja nyt opetellaan siitä jutusta ulos. Ja tämä pysähtyminen, mikä itselle tällä viikolla tuli, niin se oli niin kuin ihan konkreettinen näyttö mulle, että muuta toimintasi muuksi. Joo. Mut onnistuneita päätöksiä teille. Kiitos.